Toni, valmistuvat treenit alla, iso päivä huomenna. Millainen vire joukkueessa? Hyvä fiilis, odottava fiilis. Hieno ilta edessä, että meillä on vastustaja Skandinavian huipulta ja meillä on vieraista sellainen tulos, me tapellaan jatkopaikasta kotona makea ilta tulos. Onko pelaajatilanne optimaalinen? Ihan ok, aina sitä tosi, ihan kaikki olisi käytettävissä, mutta samat pelaajat on käytettävissä kuin oli tuolla lauantaina Hakaa vastaan ja tiistaina tuolla keskiviikkona Malmössä. Paljon puhutaan kannattajien merkityksestä näissä kotimatseissa. Onko se tosi iso juttu? Ilman muuta, että uskon, että saadaan tää täyteen, Tekonurmi, ja me ollaan täällä on kaatunut Schalke ja täällä on kaatunut Punaista tähteä tuossa pari vuotta sitten, että mieletön merkitys, me saadaan tää katsomo täyteen ja hyvä fiilis tänne, niin ihan varmasti iso merkitys. Loistavaa, paljon onnea peliin. Kiitos. Philip, big game coming up tomorrow. What are your feelings about the game? We feel good. We've been training very well. Also, the game in between went well. We won, so we're really looking forward for tomorrow. How do you feel physically? A lot of games, traveling. Are you 100%? I am. I'm 100%. We are trying to do the best recovery that we can. So I think we are all prepared as much as we can be at the moment. Of course. What do you think about the game in general tomorrow? You're expecting big crowds. How do you feel about the supporters? How important is that we have good support? Well, yeah, it's important to have have fans on the stadium. They give you this wave you can ride on. Because honestly, we're gonna need it. It's Europe game. It's a different level of a game. And it's going to be really important that we're going to get cheers from the stadium. Okay. Good luck for tomorrow. Thank you. Thank you.